No joo, terve taas. Siitä onkin tovi vierähtänyt, kun ollaan viimeksi tehty videota ja mä ajattelin nyt tehdä tällaisen kuulumisia videoja ja tullahan nyt oikein tänne kameran etupuolelle kertoilemahan. Mutta mitä kaikkia tässä nyt on touhattu ja tapahtunut ja nyt ollaan tosiaan heinäkuun puolella, on heinäkuun 1. päivä. Ja no nyt sattuu olla kyllä oikeinkin komia keli, että tällaista kun olisi, niin olisi oikein mukavaa. 22 lämmintä eikä ole juuri tänä päivänä tuullut ja aurinko paistanut. Mutta tässä on nyt melkein joka päivä tullut enemmän ja vähemmän vettä. Ja sitten lämpötilat on ollut aivan tuollaista 6-17 astetta, jotta ei ole kyllä oikein hellelukemia ollut tänä kesänä. Mutta toivotahan nyt, jotta tämä keli tästä vähän paranisi. Joo, tässä on nyt ollut aivan hirvittävästi kaikenmoista työhommaa ja kaikenmoista, ettei ole oikein sitten kerinyt videota tekemähän. Mulla on muutama video jo kuvattuna ja editoitunakin. Ainut vaan, jotta ne pitäisi laittaa tuben puolelle, ladata, mutta enköhän mä nyt saa ne tässä lähipäivinä sitten pihalle. Tässä on nyt ollut monenmoista. Mä en oikeasti niin kuin itsekään muista, että koska olisi ollut sellainen päivä, että ei olisi tarvinnut tehdä yhtään mitään. Tässä on nyt varmaan viimeisen 1,5 kuukauden, no ei mene kauaksi, vaikka sanoisin, että 2 kuukauden ajan, niin käytännössä joka päivä mennyt niin, että ensin menee aamulla töihin ja sitten kun sieltä pääsee, niin vähän jotakin syö ja sitten on joka ehtoo ja viikonloppu ollut kaikenmoista hommaa. Mä oon nyt justiin tässä mettässä, mihin mä silloin talvella otin ojalinjaa, hakkasin ja ajoon. Itse asiassa tuon Puulajan terrillä, mikä tuo mun takapuolella näkyy. Niin täällä piti olla sellainen 1,5 viikkoa vielä aukoamassa muutamia kohtia. Vähän ojalinjaa tuolta perältä, minkä kaivinkone ei sitten enää mahtunutkaan, niin niitä piti vähän levittää. Ja no siinä meni 1,5 viikkoa silloin toukokuun loppua, kun se olisi ollut. Varmaan hyvin toukokuun viimeisiä päiviä. Ja sitten tässä on ollut yksi isompikin projekti. Se on aloitettu joskus huhtikuulla, muistaakseni huhtikuun lopussa. Ja siitä projektista on tulossa sitten videota, kun se saadaan vain valmiiksi ensin. Se on ollut kans niinku aika työläs projekti, mutta se on nyt aivan hyvällä mallilla jo, mutta kyllä sinnekin toki vielä töitä piisaa. Ja sitten polttopuita on tullut vähän tehtyä, muutama 10 kuutiota, ehkä noin 1/3 on tehty, jotta justiin eilen laitoin tuon ison halkojan perään ja rupesin tekemään noita metrisiä pölliä sille. Pölliä halki ja varmaan hyvin pian pitää sitten ruveta tuota läjää tekemään, mikä tuos on ja Kyllä noiden puittenkin kanssa vielä menee joku tiima ennen kuin ne on tehty. Sitten kaikenmoista tuollaista pientä hommaa on ollut koko aika sitten vielä kaiken muun lisäksi. Ja sitten mä oon käynyt päivittämässä kameraa siinä keväällä. Tällaiseen Canonin EOS R50. Eli tämä on niinku peilitöön oikein pieni järkkäri. Ja tuo pieni koko on kyllä niinku oikein eduksi kyllä tässä mun hommassa, jotta sen ei tarvitse olla mikään kauhean iso. Edellinen kamera oli Canonin 750D ja vähän siinä kauemmin jo ajattelin, että pitäisi päivittää tuo kamera jo uuteen. Ja nyt tuli sitten sellainen hyvä väli ja kävin vaihtamassa sen tuolla Seinäjoella Fotoformassa. Siellä on oikein hyvää palvelua ja sitten se on niin kuin kaikki pelasi hienosti, jotta mullakin meni se vanha kamera sinne vaihdos. Ja niin ei tarvinnut sitten itse ruveta niitä erikseen myymään.
myymään, niin oikein sellaista helppoa ja asiantuntevaa palvelua on kyllä siellä. Ja sitten mulla on nämä DJI langattomat mikikki käytössä. Joskus joulukuulla ne mulle tuli muistaakseni ja ne muutaman kuukauden kerkis olla tuolla laatikos, että mä niitä käyttänyt ja muistaakseni sitten maaliskuussa otin käyttöhön ja sitten yksi sellainen tekijä, mikä kans vähän vauhditti tätä kameran vaihtua on se, että kun tulee tehtyä vähän kevytyrittäjänä näitä videohommiakin, niin se oli sellainen asia, mikä kans vähän laittoi vauhtia siihen, jotta saadaan sitten priimalaatua. Jotta kyllä tässä on ollut hommaa aivan pois tiehensä ja ei ainakaan aivan justiin ole tämä työsarka tässä helpottamassa, mutta mä nyt yritän taas vähän aktivoitua täällä YouTuben puolella. Ja pitää sitten ottaa vähän klapien teosta videota ja alkohommista ja näin. Mutta kyllä niin kuin kesäkuu on mennyt aivan niin kuin silmissä, tai meni. Ei kyllä niin kuin paljon kerinyt kissiä sanomaan, kun se jo meni. Ja muutenkin viikot menee niin kuin aivan uskomattoman nopeaa. Kylläpäs täällä on paarmoja paljon. Joo, mutta kyllä kun tällaista keliä tässä nyt olisi, niin se olisi kyllä oikein mukava, mutta kun melkein joka päivä tulee vettä, se on niin kuin aivan uskomatonta tämä veten tulla. Mutta siinä mielessä toki on hyvä, että tulee vettä, kun tänne mettähän lykättiin nuo taimet maahan, niin ne ei ainakaan ole kyllä päässyt kärsimään kuivuudesta, jotta ne näyttää kyllä oikeinkin hyviltä. Ja sitten varmaan seuraava video, mikä tulee, niin tulee tuosta ojien kaivuusta ja mätästyksestä. Sekin video on tuolla jo valmiina editoituna. Ei tarvitse muuta kuin julkaista, jotta tämä video niin varmaan tulee huomenna keskiviikkona. Huomenna on keskiviikko, joku nyt on tiistai. Varmaan huomenna keskiviikkona tulee tämä video, niin varmaan sitten loppuviikosta laitan sen kaivuuvideon tupen puolelle julkiseksi, niin pääsette näkemään, kun Volvo möyrii tää mettäs. Joo, ei mulla nyt varmaan muuta. Tottahan tässä nyt olisi kaikenmoista asiaa, mitä tässä voisi kertoa, mitä kaikkia tässä on tehty, mutta mä nyt ajattelin tehdä tällaisen pienen päivitysvideon, jotta mihin mennään ja näin. Ja siinä on nyt okramessuja tällä viikolla. Sinnekin pitäisi yrittää mennä ja ehkä mä sieltäkin jonkinmoisen videon kuvaan todennäköisesti. En nyt voi olla varmaksi luvata vielä, mutta kyllä mä sieltä varmaan jotakin kuvailen. Ja sitten tosiaan rupean kuvailemaan taas vähän aktiivisemmin, kun pikkuisen tämä meno rauhoittuu, ettei aivan ole näin kova kiirus. Mutta kyllä se vain niin kun käytännössä 5, aivan maksimissaan 6 tuntia nukkuu yössä ja kaiken muun aikaa menee niin kuin aivan täysillä, niin kyllä kieltämättä meinaa jo vähän olla niin kuin väsyksissä, mutta eikä se tässä pikkuhiljaa sitten taas helpota. No joo, mä en nyt toimittele pitempään, niin mä lopettelen tähän ja palataan sitten taas uusien videoiden merkeissä. Se on moro!